Tervetuloa Luonnollinen synnytyspodcastin pariin, jossa sukelletaan syntyihin syviin, juurevan voimaan ja äitiyden viisauden äärelle. Tämän podcastin tarkoituksena on hälventää pelkoja ja uskomuksia synnyttämiseen liittyen ja muistuttaa siitä, että synnytys on naisen elämässä tapahtuva, täysin luonnollinen tapahtuma, jolla on paljon enemmän merkitystä kuin yleisesti ymmärretään. Syntymä koskettaa meitä kaikkia vähintään yhden kerran meidän elämässä, ja synnytys luo pohjan koko elämälle. Synnytys on ihmeellinen, arkinen, tavallinen, normaali ja pyhä tapahtuma naisen elämässä, ja äitiys on suuri lahja. Mä olen Maria Aronsson, synnytysvalmentaja, äiti, vaimo, syntymän suojelija ja vapaasynnyttäjä. Mun missiona on auttaa naisia ottamaan synnytys takaisin itselleen ja aktivoimaan oman äidin vaistonsa ääni. Tuu seuraamaan meitä myös Instagramissa @juurimama ja nyt jakson pariin. No niin, hei, tervetuloa kuulolle ja tänään me puhutaankin sitten vesisynnytyksestä. Ja kenties sellaisesta näkökulmasta, mitä sä et ehkä odottanut tai millaista sä et välttämättä ole vielä kuullut. Nyt kun vesisynnytyksestä on tullut jopa ehkä jonkinlainen trendi, ainakin kotisynnytyksiin liittyen, niin on mun mielestä ihan aiheellistakin pohtia kysymyksiä, että mistä tämä tarve sille kumpuaa. Vesisynnytyshän vaatii eittämättä myös enemmän tarvikkeita kuin kuivalle maalle synnyttäminen ja tarjoaahan se näin ollen myös bisneksen. Kuitenkin, miksi kukaan muu maalla asuva nisäkäs ei synnytä veteen? Miksi meidän esivanhempamme eivät synnyttäneet veteen? Onko se todella vauvalle luonnollinen tapa syntyä, saatika optimaalisin? No vesi voi tarjota lempeää kivunlievitystä, mutta tarvitaanko me todella tätä? Voitaisiko me ottaa synnytys kaikki ne tuntemuksineen vastaan? Voiko vedessä oleminen jopa hiljentää hieman meidän vaistojen kuulemista? Auttaako se altaassa olla meitä liikkumaan, syntymään tukeviin asentoihin vai rajoittaako se meidän liikkeitä? Liittyykö siihen turhaa rationaalista pohdintaa, että koska mennä altaaseen ja koska tulla sieltä ulos, onko vesi sopivan lämpöstä ja niin edelleen? Tukeeko veteen synnyttäminen meidän fysiologiaamme vai häiritseekö se jopa sitä? Okei, tämä on aihe, jota mä oon tutkinut nyt hieman syvemmin jonkin aikaa ja mä en voisi olla puhumatta siitä, sillä mä haluan jakaa informaatiota, joka voi auttaa naisia tekemään tietoisia valintoja synnytystään ja erityisesti vapaasynnytystään koskien. Mä tiedän, että tämä on myös aihe, joka voi aiheuttaa ristiriitaisia näkemyksiä ja tuntemuksia ja vesisynnytyksen riskeistä puhuttaessa moni saattaa kokea, että heidän synnytystapaansa tuomitaan tai arvostellaan. No aivan niin kuin mä puhun synteettisen oksitosiinin tai epiduraalin sisältämistä riskeistä, niin mä koen tärkeäksi myös puhua vesisynnytykseen tai mihin vaan muuhun synnytyksessä käytettävään kivunlievitykseen liittyvistä riskeistä, jotta me voidaan tehdä todella sit informoituja päätöksiä. Sulla on aina vapaus valita, haluatko sä synnyttää vedessä tai ottaa sen epiduraalin sairaalassa tai ihan mitä vaan. Ainoa asia, mistä mä välitän, on se, että sulla on se tieto siellä taustalla, jotta sä ymmärrät, mitä seurauksia tai riskejä mikäkin valinta myös sisältää. Ja todellakin on paljon naisia, jotka ottaa epiduraalin synnytyksessään ja kaikki menee hyvin, eikä heillä tule mitään sivuvaikutuksia tai ainakaan näennäisiä seurauksia tästä. Kuten on myös todella paljon naisia, jotka synnyttää vedessä ja kaikki menee hyvin. On kuitenkin olemassa myös niitä vastakkaisia kokemuksia, eikä meidän omat hyvät kokemukset jostain asiasta kerro siitä, etteikö kyseisessä tavassa voisi olla myös riskejä, mitkä ei vaan meidän omalla kohdallamme sitten toteutuneet. Voi olla, että moni siellä nyt yllättyy tästä näkökulmasta ja ihmettelee, että miten luonnollisen synnytyksen kannattaja voi puhua vesisynnytyksestä kriittisesti, että eikö nimenomaan pitäisi puolustaa sitä, kun se kuitenkin on täysin luonnollinen elementti ja nimenomaan sairaalassahan usein sitä vesisynnytystä kritisoidaan. No tähän alkuun mä haluan sanoa myös sen, että mä oon itse vesisynnyttäjä. Mä oon synnyttänyt mun 2 ensimmäistä lasta vesialtaassa ja mun täytyy rehellisyyden nimissä myöntää, että silloin kun mä tein nämä valinnat, niin mä en todellakaan ollut laisinkaan niin informoitu vesisynnytyksen riskeistä, enkä ollut tietoinen, miten se saattaisi vaikuttaa mun synnytykseen ja mun vauvaan.
Ja nyt jälkikäteen, kun mä reflektoin tätä asiaa, niin mä voisin sanoa olleen jopa tietyllä tavalla vastuuton tässä asiassa, vaikka nimenomaan mä koin ottavani vastuun synnytyksestä synnyttämällä vapaasti oman perheen kesken. Mutta kuitenkin mä tein valintoja ja otin näitä elementtejä mun synnytykseeni hieman naivisti, luottaen siihen informaatioon, mitä mä olin siihen mennessä saanut, ilman että mä tutkin aihetta oikeasti syvemmin ja olisin ottanut selvää myös niistä riskeistä. Joten siinä mielessä mä koin tehneeni jopa vastuuttomia valintoja mun vapaasynnytyksessä. Ja toisaalta me ei tiedetä, mitä me ei tiedetä. Ja me tehdään aina meidän valintamme sen hetkisestä tietoisuudesta käsin ja niillä tiedoilla, mitä meillä siinä hetkessä on. Ja mä oon todella kiitollinen, että mun vesisynnytykset on mennyt tosi hyvin, vaikka toki siellä nyt jälkikäteen ajateltuna on asioita, joihin selkeästi vesi on vaikuttanut negatiivisesti. Ja puhutaan niistä lisää vähän myöhemmin. Mutta mä tiedostan myös, että tietyllä tavalla mä oon ollut onnekas ja asiat ois voinut mennä myös eri tavalla. Mä oon kuitenkin rakastanut mun vesisynnytyksiä, enkä mä kadun niitä, eikä mun tarkoituksena ole pelotella naisia tai tuomita vesisynnytyksen valitsijoita tai ylipäätään tuomita tai kritisoida naisten valintoja muutenkaan. Mutta täytyy sanoa, että sen perusteella, mitä mä tiedän vesisynnytyksestä nykyään, niin mä en enää itse valitsisi synnyttää vedessä, enkä mä voi sitä suoranaisesti myöskään suositella. Okei, mä en ole siis kuullut puhuttavan vesisynnytykseen liittyvistä riskeistä juuri lainkaan, vaikka toki synnytyslääkäri Michelle Odent, Anne Freie, Cornelia Enning ja monet muutkin synnytysalan ammattilaiset on niistä kyllä maininneet. Ja sairaaloihinhan vesialtaat on tullut vasta ihan viime aikoina. Siellä veden riskeistä liittyen siihen synnytykseen ollaan oltu tietoisia. Toki sinänsä se on vähän ironista ehkä, koska taas monista muista riskeistä, esimerkiksi lääkkeisiin liittyen, taas ei sitten siellä puhuta. Tai sitten se vesisynnytyksen vastustus sairaaloissa on johtunut vaan totutuista protokollista ja siitä uuden vastustamisesta. Luonnollisen synnytyksen maailmassa vesisynnytykset on kuitenkin yleistyneet hurjasti viime vuosikymmeninä, jopa siihen asti, että nykyään saatetaan kokea kotisynnytys lähes synonyyminä vesisynnytykselle, ja moni ajattelee, että kotona synnyttäminen vaatii välttämättä sen vesiammeen hankintaa. Vesisynnytykset nousivatkin suosion ikään kuin vastaiskuna lääketieteelliselle synnytykselle ja tarjosi niin sanotusti sen luonnollisen kivunlievityskeinon sekä konkreettisen oman tilan, jossa synnyttäessään nainen voisi välttyä muilta interventioilta ja lääkkeelliseltä kivunlievitykseltä siinä synnytyksessä. Vesisynnytyksestä onkin puhuttu niin sanotusti luonnollisena epiduraalina sen kipua lievittävän vaikutuksen ansiosta. Ja totta kai, jos vaihtoehtoina kivunlievitykseen on joko epiduraali tai vesi, niin kyllähän se vesi eittämättä on näistä kahdesta se luonnollisempi ja niin sanotusti kenties parempi vaihtoehto. Täytyy tosiaan myöntää, että mä itsekin esikoista odottaessani en edes harkinnut maalle synnyttämistä, vaan se vesiammeen hankkiminen tuntui lähes itsestäänselvyydeltä. Mun 2 ensimmäistä lasta tosiaan syntyi veteen, mutta molemmissa synnytyksissä mä ehdin olla siellä vedessä vaan noin puolisen tuntia, eli mä oon siirtynyt käytännössä siinä siirtymävaiheessa ammeeseen vaan ponnistamaan. Luonnollisen synnytyksen maailmassa mä oon itsekin alkanut vasta vähän aikaa sitten kuulla puhetta vesisynnytyksen riskeistä, ja muuten mä oon lähinnä törmännyt vaan sitä puolustavaan tietoon. Mä itsekin elin pitkään siinä ymmärryksessä, että veteen syntyminen on vauvalle lempeämpi tapa syntyä maailmaan, ikään kuin vedestä veteen syntyen, ja ettei vauvan hengitysrefleksi käynnistyisi vasta kuin sitten ilman kanssa kosketuksiin tultaessa. No, sukelletaan tähän aiheeseen sitten oikein syvälle. Vesisynnytys on siis nimenomaan noussut suosioon sen kipua lievittävän vaikutuksen ansiosta. Vedessä olemisellahan on ihan tutkitustikin rentouttava vaikutus, ja tämänhän me tiedetään. Miten pitkän työpäivän jälkeen lämmin suihku rentouttaa tai kylpy rauhoittaa. Myös veden synnytystä hidastava vaikutus on ollut pitkään tiedossa, ja tässä toki monet kätilötkin saattaa mainita, ettei sinne altaaseen kannattaisi mennä ihan siinä synnytyksen alussa, sillä se voi pitkittää ja hidastaa synnytystä. Ja sitähän se tosiaan usein tekee. Hydrostaattisen paineen alla oleminen aiheuttaa verenkierron uudelleen jakaantumista, mikä vaikuttaa aivolisäkkeen takalohkoon heikentävästi. Eli vedessä oleminen synnytyksen aikana muokkaa synnytyshormonien toimintaa.
Vesisynnytys siis kirjaimellisesti vaikuttaa synnytyksessä meidän kehon fysiologiaan. Vedessä ollessa ne supistukset saattaa tulla laimeammin ja moni nainen toteaa altaaseen päästyään, miten se rauhoittaa ja rentouttaa ihanasti sen synnytyksen intensiivisyyden keskellä. Mutta onko tämä se, mitä me todella tarvitaan siinä synnytyksessä? Entä jos meidän ei kuuluiskaan paeta sitä synnytyskipua ja sen intensiivisiä tuntemuksia tai yrittää vaimentaa ja laimentaa niitä epiduraalilla tai vedellä, vaan nimenomaan mennä sitä kohti, sillä synnytyskivulla on nimenomaan tärkeä viesti ja tehtävä. Entä jos laimentamalla ja vaimentamalla synnytyskipua me häiritäänkin synnytyksen luonnollista kulkua? Ja tässähän me tullaan nimenomaan sen synnytyskivun äärelle. Meille on markkinoitu epiduraalit nimenomaan keinona paeta synnytyskipua, turruttaa ja puuduttaa se kokonaan niin, että me voidaan synnyttää meidän vauvamme tuntematta mitään. Monelle alkaa kuitenkin olla jo selvää, ettei tämä turruttaminen tule ihan ilman riskejä ja epiduraalihaittavaikutukset on useimmilla selvillä. Mutta onko tämä vesi tullut vaan niin sanotusti korvaamaan epiduraalit kotisynnytyksessä ja ollaanko me täysin sivuttaneet, mitä haittavaikutuksia sillä saattaa olla synnytyksen kulkuun ja myös mahdollisesti syntyvälle vauvalle? Onko meillä pakkomielle yrittää paeta synnytyskipua hinnalla millä hyvänsä ja miksi me taistellaan sitä vastaan? Mitä jos me suhtauduttaisiin synnytyksen intensiivisyyteen tarvittavana ja hyvänä asiana, johon me tarvitaan ennen kaikkea mielenlujuutta ja sisäistä voimaa mennäksemme sen läpi, mutta ei välttämättä mitään ulkoisia pakokeinoja. Ja totta kai kipua lievittäviä keinoja on monenlaisia, joilla ei ole myöskään mitään haittavaikutuksia. Ihan lähtien meidän omista synnytyshormoneistamme, liikkeestä, äänenkäytöstä ja hengityksestä. Veden synnytystä hidastavan elementin on moni nainen toki saanut todeta ihan itse siinä synnytyksessään, ja mä koen ehkä hieman huolestuttavana ilmiönäkin sen, että vesisynnytykset yleistyy myös vapaasynnytyksissä, missä ei tosiaan kukaan ole seuraamassa vauvan vointia, eikä sitä veden lämpötilaakaan välttämättä seurata, eikä siellä vietettyä aikaa. Monet saattaakin viettää siellä ammeessa vuorokausiakin lähes putkeen, ja sillä ehdottomasti on synnytystä hidastava vaikutus. Ammeessa ollessa asentoja ei tule ehkä niin vaihdeltua myöskään niin usein kuin olisi hyvä, ja sinne saattaa jumahtaa tiettyyn mukavuuteen, kun ne supistukset lievenee, mutta kuitenkin vauvan syntymiseen tarvitaan niitä voimakkaita supistuksia ja sen intensiivisyyden läpi täytyy lopulta mennä ja sille antautuminen on se avain. Saattaako vesi jopa hiljentää meidän oman kehon viestien ja vaistojen kuuntelua? Altaassa olo usein myös väistämättä rajoittaa asentoja, sillä useinhan se painovoima ja pystyasennot auttaa sitä synnytystä etenemään, kun taas siellä altaassa saattaa lillua vähän semmoisessa takanojaisessa istuma-asennossa. Moni nainen on myös kommentoinut jälkikäteen, että miten koki olevansa ikään kuin jumissa siellä ammeessa, koska ei voinut kuvitella enää nousevansa ja saavansa niitä jalkoja nostettua sen altaan reunan yli, vaikka olisi ehkä halunnutkin poistua sieltä. Veden lämpötila vaikuttaa myös sekä äidin että vauvan fysiologiaan. Liian lämmin, eli yli 35-asteinen vesi nostaa äidin verenpainetta ja pulssia sekä lisää riskiä nestehukalle. Kaikki tietää myös, että miten liian kuumassa altaassa lilluminen väistämättä vie energiaa ja ikään kuin turrottaa. Jos me otetaan tosi kuuma kylpy tai lillutaan sen kylpylässä, niin se voi olla, että sen jälkeen on semmoinen raukea, aika väsynytkin olo. Vauvalle se liian kuuma vesi voi aiheuttaa myös sydämen rytmihäiriöitä, nostaa adrenaliinitasoja ja lisätä glukoosin kulutusta sekä johtaa ahdistukseen ja letargiaan sen syntymäyhteydessä. Ja veden korkea lämpötila vaikuttaa myös istukkaan, mikä voi muun muassa hidastaa istukan irtoamista. Liian viileä vesi, eli alle 30-asteinen vesi taas alentaa äidin sykettä, aiheuttaa synnytyksen pysähtymistä ja uupumusta sekä verisuonten supistumista. Myös vauvan liike ja syke hidastuu ja vauvalla voi syntyessään olla alhainen verensokeri sekä hitaasti alkava hengitys. Veden viileä lämpötila voi myös edistää istukan ennenaikaista irtoamista. No, kaikista isoin kysymyshän vesisynnytykseen liittyen usein on se, että voiko vauva hukkua sinne veteen? Mitä jos hän alkaakin hengittää siellä vedessä? Ja tälle usein saa vastauksen, jonka mä itsekin olen antanut, että se happihan virtaa vielä istukan kautta, joten vauva ei hengitä vedessä ollessaan. Kuitenkaan tämä asia ei ole ihan näin yksiselitteinen.
Toki vauvat ei hengitä vedessä ollessaan, koska he eivät kykene hengittämään siellä veden alla. Vauvoilla, kuten kaikilla ihmisillä, on toki se sukellusrefleksi, joka estää heitä hukkumasta saman tien veteen joutuessaan. Mutta sillä ei voida kuitenkaan perustella sitä, että veteen syntyminen ihmisellä olisi luontaista. On myös ehdottoman tärkeää tiedostaa, että tämä sukellusrefleksi ei aktivoidu vauvoilla, jotka on jonkinlaisessa hätätilassa tai joilla on jonkinlaisia poikkeamia. Jos ihminen on veden alla liian pitkään, niin se aiheuttaa hänelle sydämen sykkeen hidastumista, sydämen rytmihäiriöitä ja kohonnutta verenpainetta. Veteen syntynyt vauva ei altistu samoille ärsykkeille, ja he on usein hitaampia hengittämään kuin maalle syntyneet vauvat, jotka altistuu sille ilmalle jo sen pään ja hartioiden syntymisen välissä. Monet kätilöt on myös tietoisia siitä, että veteen syntyvät vauvat saa usein vähän huonommat apgarpisteet siinä heti syntymän jälkeen kuin maalle syntyneet vauvat, ja he tarvitsevat useimmiten avustusta hengityksen kanssa ja ehkä enemmän tarkkailua. Vedessä olemisen riskitekijöiden vuoksi tarvitaankin usein vauvan sydämen sykkeen seurantaa, mikä ei toki vapaasynnytyksessä ole edes mahdollista, ja Doppler-laitteen käyttöön vesisynnytyksen yhteydessä liittyy myös kohonneita riskejä. Kukaan ei voi kuitenkaan täysin tietää vauvan tilaa siellä kohdussa, ja varsinkin jos raskautta tai synnytystä ei seurata tarkkaan, ja koska vauva voi kärsiä ahdingosta ihan missä tahansa vaiheessa synnytystä. Jos vauva syntyy jo valmiiksi hieman kompromisoituna ja huonommassa kunnossa, niin voi veteen syntymisellä olla kohtalokkaatkin seuraukset vauvan voinnille. Vesisynnytyksen turvallisuuteen liittyen on toki tehty paljon tutkimuksia, joilla sitä perustellaankin. Ja nämä tutkimukset osoittaa, että vesisynnytys vähentää muun muassa epiduraalin käyttöä, mikä on ymmärrettävää nimenomaan sen veden kipua lievittävän vaikutuksen ansiosta. Kuitenkin myös riski napanuoran katkeamiseen vesisynnytyksessä on hieman kohonnut. Ja täytyy myös huomioida, että kaikki vesisynnytyksen turvallisuuteen viittavat tutkimukset on tehty medikaalisesti hallituissa tilanteissa, eli niillä ei voida perustella vesisynnytyksen turvallisuutta esimerkiksi vapaasynnytyksissä. Tutkimukset osoitti myös, että suurin syy vesisynnytyksen valintaan on nimenomaan kivunlievitys ja rentoutuminen. Kuten jo aiemmin mainitsin, niin entä jos synnytyksen tarkoitus ei olekaan saada rentouttavaa ja kivutonta kokemusta? Etenkin jos sitä rentoutta haetaan keinoissa, jotka voi kompromisoida fysiologisen synnytyksen sekä vauvan turvallisuuden. Tarvitseeko synnytyksen tuoda meille mukavuutta, vai entä jos sitä intensiivisyyttä kohti meneminen on just se, mikä auttaa synnytystä etenemään ja vauvaa syntymään? Me ei myöskään voida täysin luottaa istukan tarjoamaan happeen vauvalle siellä veden alla, sillä jos istukka onkin irronnut edes osittain jo kohdun seinämästä vauvan syntyessä, ei siinä napanuorassa välttämättä ole niin paljon happea sille vauvalle, vaan hän todella tarvitsisi ilmaa aivan saman tien sen pään syntyessä. On myös tapauksia, joissa napanuora on napsahtanut poikki syntymähetkellä ja vauvan syntyessä veteen se on aiheuttanut vauvan ennenaikaisen henkäisyn ja ihan hengenvaarallisen hätätilanteen vauvalle. Varsinkin jos ponnistusvaihe kestää pitkään ja vauvan pää on pitkänkin aikaa siellä veden alle syntyneenä, niin se voi todella kompromisoida vauvan hyvinvointia sekä hidastaa hengityksen alkamista. Suurin osa veteen syntyvistä vauvoistahan on vallan terveitä ja hyvävointisia, ja monesti tähänkin kritiikkiin todetaan, että no mun vauva syntyi veteen ja kaikki meni hyvin. Kyllä, mä voin itsekin sanoa samaa. 2 vesisynnytystä kokeneena, mutta jos mä olisin tiennyt, mitä riskejä veteen syntymisellä on, niin mä en välttämättä olisi valinnut sitä silloin. Vaikka mulla ei ole siis mitään huonoa sanottavaa mun omista vesisynnytyksistä, niin enää en valitsisi veteen synnyttää. Mun oma kokemukseni mun toisen lapsen syntymisestä on myös se, että hänellä kesti noin 3 minuuttia hengityksen käynnistymiseen. Mä ehdin olla siellä altaassa vain alle puoli tuntia ja vauva syntyi nopealla ponnistusvaiheella sinne veteen, josta mä nostin hänet aika lailla saman tien ensin kiepautettuun napanuoran hänen kaulan ympäriltä. Vauva oli kuitenkin ihan veltto ja hiljainen, aika vaalea väriltään ja otti tosiaan useamman minuutin ennen kuin alkoi hengittämään. Tämä on itse asiassa hyvinkin tyypillistä veteen syntyvillä vauvoilla. Ja mä en voi olla miettimättä, että olisiko hänen hengityksensä alkanut nopeammin ja eri tavalla, jos hän olisi syntynyt kuivalle maalle. Toisaalta hän on täysin terve ja elinvoimainen poika, eikä mitään hätää siis tässäkään tilanteessa lopulta ollut. Mutta tilanteessa olisi voinut myös käydä toisin, jos hänellä olisikin ollut joku hätä syntyessään. Etenkin kun me synnytettiin kotona ilman kätilöä, ilman medikaalista tukea,
esimerkiksi vauvan elvyttämiseen ja keuhkojen tyhjentämiseen, jos hän olisikin henkäissyt sitä vettä sinne altaaseen syntyessään. Täytyy myöntää, että vaikka mä rakastan täysin mun jokaista synnytystä ja kaikki on ollut aivan ainutlaatuisia ja juuri täydellisiä kokemuksia sellaisinaan, niin jotain eri tavalla ihanaa oli synnyttää kuivalle maalle sen vesialtaan jälkeen. Mun molempiin vesisynnytyksiin on liittynyt kyllä myös vähän erinäistä säätöä ja sählinkiä ja onhan siinä ammeen täyttämisessä ollut aina oma hommansa, etenkin miehelle, joten 3. raskauden aikana mä en halunnut enää vesisynnytystä, osin sen takia, että ihan käytännöllisestikään katsottuna se ei olisi oikein sopinut mihinkään meidän kodissa, enkä mä jaksanut sitä kaikkea niin sanottua ylimääräistä säätöä, mikä siitä aiheutuisi sitten synnytyksen hetkellä. Mä olin myös kiinnostunut kokemaan jotain uutta ja sen, että miltä tuntuisi synnyttää kuivalle maalle sen veden sijaan. Mun molemmissa vesisynnytyksissä mähän on käytännössä siirtynyt sinne ammeeseen vasta ponnistusvaiheessa, joten mä en muutenkaan viettänyt siellä paljon aikaa. Avautumisvaiheessa mä oon aina kokenut olennaiseksi liikkua paljon. Mä oon ravannut vessassa ja kontannut ja ryöminytkin lattialla sekä makoillut kyljelläni aina supistusten välissä. Ja liike on useimmiten myös se, mikä auttaa ainakin mua itseäni sen synnytyksen intensiivisyyden läpi sekä myös edistää sitä synnytystä. Mä en kokenut maalla synnyttämistä laisinkaan kivuliaammaksi kuin vedessä olemista, vaikka intensiiviseltähän se tuntuu yhtä lailla, mutta aivan yhtä intensiivistä se on toki ollut aiemminkin ja sen veden vaikutus siinä loppuvaiheessa kivunlievityksenä ei ole edes ollut järin suurta. Mun oma asenteeni synnytyskipuun on myös se, että mitä nopeammin niille intensiivisimmille supistuksille antautuu, niin sitä nopeammin synnytys etenee ja sen takia mä oon halunnut vaan mennä niin sanotusti tuulta päin enkä taistella sitä vastaan. Patjan päälle syntynyt 3. vauvani itki myös aivan saman tien kohdusta ulos tultuaan ja näin jälkikäteen mä oon myös miettinyt, että no miten tää olisi tapahtunut, jos hän olisikin pulahtanut suoraan kohdusta veteen. Olisiko tämä ensi-itku viivästynyt, kuten mun toisen lapsen kohdalla, jos synnytys olisi tapahtunut veteen? Ja vastaavasti, olisiko mun toinen lapseni ollut virkeämpi ottamaan nopeammin sen ensihenkäisynsä, jos olisikin syntynyt maalle sen veden sijaan? No sitä me ei saada ikinä tietää, mutta näin omien kokemusteni kautta on kyllä mielenkiintoista reflektoida tätä ja mä oon kokenut, että miten veteen syntyminen todella voi viivästyttää sen vauvan hengityksen käynnistymistä. Ja tietenkään riskitöntä synnytystä ei ikinä ole olemassa. Valittiin me synnyttää missä vaan, kenen kanssa vaan, veteen, kuivalle maalle, you name it, niin ikinä kaikkia riskejä synnytyksestähän ei saa eliminoitua. Eikä missään nimessä ole kyse siitä, että toinen valinta olisi parempi kuin toinen, vaan juurikin siitä, että me voidaan olla tietoisia, että mitä riskejä mihinkin valintoihin liittyy, mitkä riskit kenties ylittää mahdolliset hyödyt ja mistä käsin me niitä valintoja sitten halutaan tehdä. Mä haluan tähän loppuun vielä muistuttaa, että tämän podcastin tarkoitus ei missään nimessä ole arvostella tai tuomita naisten valintoja, oli ne mitä tahansa. Meillä jokaisella on täysi oikeus valita vesisynnytys, kuten on oikeus mennä sairaalaan ja ottaa epiduraali tai valita synnyttää vapaasti vedessä kotona tai kätilön kanssa tai ihan mitä vaan. Toisaalta mä en voi kuitenkaan itse suositella epiduraaleja niiden tunnettujen haittavaikutusten takia, ja tämän tiedon valossa mä en voi suositella myöskään vesisynnytystä, etenkään vapaasynnytyksissä, sillä se sisältää riskejä, joita ei välttämättä kotona, varsinkin ilman kätilöä, pysty sit hallitsemaan. Kuten sanottu, suurin osa vesisynnytyksistä sujuu täysin onnistuneesti ja suurin osa veteen syntyvistä vauvoista on täysin terveitä ja hyvävointisia, mutta se ei silti poista sitä mahdollisuutta, etteikö jonkun kohdalle se riski voisi todella konkretisoitua. Voihan olla, että just sairaalassa vesisynnytys onkin niin sanotusti parempi valinta, jos se ehkäisee sit vaikka sen epiduraalin käyttöä, mutta riskit veteen liittyen on teki sielläkin olemassa. Mä oon itse ainakin avoin oppimaan uutta ja lisää koko ajan ja on mun mielestä superkiehtovaa, että miten sitä saakaan laajentaa omaa perspektiiviä aina uudestaan ja uudestaan. Ja kaiken kaikkiaan niin tervekriittisyys on aina hyvästä ja mun oma motiivi on ainoastaan se, että äidit ja vauvat saa parempia synnytyskokemuksia, joten tälläkin tiedolla sä saat täysin itse päättää, mitä sä sillä haluat tehdä. Synnytyskivusta löytyy jo oma jaksonsa täältä podcastista, joten voit käydä kuuntelemassa myös sen tämän jälkeen, koska tämä kaikkihan nimenomaan kytkeytyy
siihen synnytyksen kivuliaisuuteen ja niiden intensiivisten supistusten läpimenemiseen ja siihen, että miten me voitaisiin kenties muuttaa sitä meidän asennetta myös sitä synnytyskipua koskien. Ja mä ehdottomasti haluan korostaa sitä, että se synnytys on usein hyvin haastava kokemus ja meidän ei tarvitse eikä kannata ehkä olettaa tai odottaa, että me saataisiin vaan nautinnollista ja helppoa ja hengityksellä nopeasti ohimenevää ja sulavaa synnytystä, vaan kyllä se usein tulee haastamaan meidät aika äärirajoille. Mutta silti me pystytään menemään siitä läpi. Ja oikeastaan meidän kehossa on kaikki, mitä tarvitaan sen synnytyksen kestämiseen ja jaksamiseen. Ja jopa ehkä siitä kaikesta haastavuudesta myös sen nautinnon löytämiseen. Mutta se on matka, mikä alkaa raskausaikana tai jo ennen sitä. Se on matka, mikä johdattaa meidät syvällisten kysymysten äärelle, omien uskomusten, omien pelkojen, oman kipusuhteen äärelle, oman kehoyhteyden äärelle ja sen, että me voidaan löytää sitä rentoutta meidän kehoon, voidaan löytää sitä kykyä antautua, päästää irti ja heittäytyä, mihin se synnytys väistämättä tulee meidät johdattamaan. Ja mitä enemmän me voidaan tätä työtä tehdä jo raskausaikana, niin sitä helpommaksi se toki siinä synnytyksessä myös sitten tulee. Jos sulla on nyt herännyt jotakin kysymyksiä tai jotakin ajatuksia tähän aiheeseen liittyen, niin mä kuulen tosi mielelläni. Sä voit laittaa mulle ihan sähköpostissa info@juurimama.fi sun ajatuksia, kokemuksia, mitä haluat jakaa. Tuu ihmeessä Instassa seuraamaan @juurimama ja myös siellä saa aina laittaa viestiä ja kommentoida sun ajatuksia ja kokemuksia. Kiitos niin paljon, kun kuuntelit tämän jakson. Ja jos sä koet, että tästä podcastista on sulle iloa ja hyötyä, niin painathan sinne 5 tähteä, otat kanavan seurantaan. Jos sä oot nyt raskaana, niin nettisivuilta verkkokaupasta www.juurimama.fi sä löydät nyt uutuutena Siunattu tila raskauspäiväkirjan, joka johdattaa sut läpi raskauden auttaen pysähtymään sun itsesi ja vauvasi äärelle. Tarjoten tietoa, siellä on värityskuvia ja kaikkea ihanaa viikko viikolta edeten sun raskausmatkan kanssa. Kuullaan taas seuraavassa jaksossa. Moikka!